44, 41 ja tässä vaiheessa sija 3. Nyt lähtömerkin sai numerolla 40 Joni Koivusalo ja Zorlando Etelä-Pohjanmaan ratsastajista. Luokan 4 viimeistä valmistautujaa Sopanen, Engblom, Morna, Kulkas. Ja uusina sitten tosta tuonne, sitten sellaista siellä. No siinä ei tässä paljon vittu kuinka on. Sillä lailla uusitaan se ekaksi. Olisi sellainen vauhtipäin. Nyt jos se pari paikkaa kääntää, niin sitten katsotaan, että saat sä hevosen hallintaan vai ei. Tässä ei ole nyt sitten mitään eka käännössä, se jälkeen jo ei. Nyt perkele parempi laukkaa. Kyllä niin vaikea ratsastaa nopeasti. Mutta se on ihan tällä. Oi. Sitten huonosti. Täytyy nyt katsoa. Kaasua! Anna mennä! Oi! Anna mennä vaan! Pysy, mene! Ei. Toisesta vaiheesta